Terve vaan. Katon tässä huomista PK-vauhtista pyöräilylenkkiä Swiftillä. Ajateltiin ajaa Janen kanssa tämmönen joku PK-lenkki yhdessä. Ja siellä on huomenna mun mielestä Innsbruckin kartta on saatavilla tuolla Swiftissä. Ja tämä voisi olla aika mielenkiintoinen ajettava tämmönen Achterbahn. 47,4 kilometriä nousumetriä, 989 metriä. Elikkä vähän tämän näköinen, mikä tässä on, missä mun hiiren osoitin nyt on. Tässä näkyy, minkälainen on kyseessä. Siellä on kaksi nousua. Ja tästä näkyy tämän reitin, eli lähdetään Innsbruckin keskustasta. Kierretään tuollainen lenkki. Mennään takaisin Innsbruckin keskustaan ja sitten kierretään tuo sama lenkki vastapäivään. Eli sama nousu tulee kahdesta eri suunnasta. Ensin on se nousu 5,8 kilometriä pitkä ja 8%, ja sitten toiseen suuntaan kun ajetaan, niin se on 7,4 kilometriä ja vähän loivempaa 6%. Siellä on kaksi kirjaa. Tuossa tuommoinen 200 metrin kiri ja sitten on tämmöinen toinen 300 metrin kiri täällä. Eli siinä voi ottaa vähän itsestään irti, jos haluaa katsoa, miten pyörä liikkuu. Mutta tarkoitus on lähteä ajamaan ihan kevyttä PK-vauhtista lenkkiä, että pitää yrittää pitää tehot alhaalla noissa mäessä. Tuossa voi mennä aikaa, ei tajaa kahteen tuntia kumminkaan ajaa, että tuossa voi mennä hyvinkin. Vähän enemmän aikaa, mutta kahden tunnin PK oli tarkoitus tehdä, mutta tämmöstä ajattelin huomiselle. Mitä tehdä? Meinataan ajaa yhdessä Swiftillä. Mikä kartta? Mä en muista. Ajat vaan. Vaan ajat. Joo. Niin. Innsbruckia kai. Innsbruckia ja... En muista lenkin nimeä, mutta aika nousuvoittainen lenkki on. Taitaa hiljaa. Hieno vesi putos. Onkohan tämmönen oikeasti? En tiedä.
minä yhdyn! Kuitenkin se ei tuu peräkanat. Ei se tule. Nyt tulee Jani, se ottaa! Mä yhdyn. Älä turpaa tuli. Kenelle ne laittaa peukkuja? Hänellä on toi. Toi nyt on ollut. Nyt ilmoittaa, että Achterbahn on suoritettu. Toi näyttää kyllä maaliin vasta 300 metrin päähän, mutta vaikea on nyt päästä, kun ajetaan hiljaa, niin et pysyttäisi Janenkaan tässä samassa ruudussa. Nyt näkyy Ridlin pyörä siellä. Ridlin pyörä, otta! Ridlin, ei Lidlin. Ei ole Lidli, nyt ajetaan vierekkäin. Täältä laskee auringon lasku. Ei kurva väli! Saanko te saamme tuon kusua oikein? Kurva väli! Pääsitte maaliin! Hyvä! Ja maat! Ja 2:40. Kerron 2 tunnin PK:hisiin. 3 tunnin PK:hisiin.